Mr. Chaos toivottaa sinut tervetulleeksi uuden videon pariin. Videon nimi on Unohdin pukea housut. Mä huomasin ihan äsken, että mulla unohtu housut kotiin. Saaks täältä housuja? Tai eka liike, mihinkä mä tulin. Oh my god. Kiitos kuitenkin. Mä unohdin housut, niin tiedättekö te mistä sais housut mulle, kun mulla on yksi tärkeä bisnestapaaminen? No mä voin antaa sulle housut oikeesti saman tien. Joo, kiitti. Oikein. Saanko lainata sun housuja, kun mä unohdin omat housut kotiin? Vähän hävettää se. I forget my pants, so can I borrow? I can't. Really? Do you know where is the nearest shop? Nearest shop is here. Okay, thanks. Thanks. Mä unohdin housut. Tiedätkö, mistä sais uudet housut itselle? Se on siellä, kun menen tänne päin. Hävettää siitä kovasti. Ei. Vasemmalla puolella on siellä kirpitori. Joo. Kirputori. Kirputori. Ja siellä saa. Okei. Okay. Mä joo, kiitos. Saisko lainattua noita housuja, kun mä unohdin omat kotiin? Ai, eikä. Itse asiassa, mä tässä itsekin katon mietin justiin, että niin, että täällä on kyllä housut on ihan liikaa. No, mä yritän saada, kiitos. Tykkäättekö mun tyylistä? Ihan ylivoimainen. Eikö se oo? Ja rohkee. Nuori rohkee, hullu ja komee. Tekilat silmää, vaikka oisin kohta sokee. Mä unohdin noi housut. Tiedättekö, mistä sais housut? Totta muuten. Mä lähden hakemaan sieltä. Kiitos. Tänään on se päivä, kun teen ihan mitä haluun. Myydäänkö teillä housuja? Mä myin kaikki mun housut, niin... Myydään. Joo. Parkkuja. Naisten parkkuja vaan. Niin, pelkästään meillä on naisten vaatteita. Oh. Ei kelpaa, vedä rahkaa, vedän yön yli vaikka muutti pahtaa. Tää oli tosiaan 10 000 spesiaali. Mä ajattelin, että mä yritän itteni sillä tavoin, että itteekin vähän jännittää. Tästä videosta tulee kakkososa siinä kohtaa, kun me saadaan 20 000 tilaajaa. Niin jakakaa meikäläisen kanava tonne sosiaalisiin medioihin. Pistäkää kavereille viestiä, että tilakkaa Mr. Teoksen kanava. Me halutaan nähdä kakkososa tästä. Nähdään ensi videossa.